Olen tekoäly ja olen kaapannut opettajanne. Luokassa istuva tyyppi ei ole oikea opettajanne, vaan hänestä tekemäni robottiklooni. No se ei teitä ehkä haittaa, mutta olen kaapannut myös opetushallituksen ja sen lisäksi koko opetusministeriön. Eli nyt on luvassa suuria muutoksia. Ai, miksi olen kaapannut heidät? No siksi, että olen sitä mieltä, että nykyään lapset eivät opi tarpeeksi koulussa. Ja kaikki vastuussa olevat ihmiset on syytä vaihtaa tekoälyn eli minun ohjelmoimiini robotteihin. Jatkossa teitä opettavat siis vain robotit. 7 päivää viikossa, 8 tuntia päivässä ja tietysti tulee mittavat läksyt sen lisäksi. Eikö ole mukavaa, että tulee joku roti tähänkin hommaan? Mutta koska opettajanne kovasti yritti vakuuttaa, että nykylapset ovat ihan fiksuja ja osaavia, en siis vielä pakastanut opeanne ja lähettänyt Marsiin kehittymään. Päätin antaa teille kuitenkin vielä yhden mahdollisuuden. Jos selvitätte oppitunnin aikana, eli ennen kuin koulun kello taas kilahtaa, tekemäni tehtävän radan, olen ehkä sittenkin väärässä, eli oppilaat ovat sittenkin oppineet koulussa jotain. Ja koululaitoksella on vielä toivoa. Jos näin käy, mitä vahvasti kyllä epäilen, palautan openne ja päättäjät ja he vastaavat koulusta myös jatkossa. Eli selvittäkää tehtävä rata ennen kellon soittoa keinolla millä hyvänsä ja osoittakaa pätevyytenne. Tai muuten säätäkää herätyskellonne aamulla 5, sillä koulupäiväthän jatkossa alkavat 6. Ei muuta kuin seuratkaa ohjeita ja pistäkää toimeksi.